Tervetuloa seuraamaan RTV:n luennolla sarjaa. Tällä kertaa meillä täällä on paikalla luennoitsemassa medio Anu Väisänen, ja hänen aiheensa on tänään voimaantuminen ja selvä aistit. Joten pidemmittä puheitta, eiköhän anneta Anulle puheenvuoro. Ja tervetuloa, Anu. Kiitos, Timo. Kiitos, että kutsuit tänne. Tämä on mukava tulla kertoon asioista, jos voi vähän auttaa ihmisiä ymmärtämään itseensä ja omaa tekniikkaa ja sitä, että miten voi viedä asioita eteenpäin. Kiitos kaikille teille, jotka olette tulleet tänne tänään paikalle, ja kiitos kaikille teille, jotka olette siellä ruudun toisella puolella katsomassa tätä ohjelmaa. Tehdään tästä yhdessä hyvä setti. Meillä on tässä suurin piirtein varmaan tunti puolitoista aikaa, ja katsotaan, mitä kaikkea me keritään käsittelemään tässä ajassa. Se, mistä mä ajattelin ensimmäisenä, vaikka otsikko tuossa, mitä Timo sanoo, on voimaantuminen, niin se, että mitä kaikkea tässä sitten on vielä ennen sitä voimaantumista, niin käydään vähän asioita lävitse. Mä oon ajatellut niin, että mä käyn teidän kanssa semmoiset asiat läpi, että mitä mä itse teen ennen kuin mä rupeen tekemään töitä. Ja mä suosittelisin tekemään tällaisia asioita ennen kuin itse rupeaa tekemään jotain mediaalisia harjoituksia, ennen kuin alkaa tekemään hoitoja, tai jos te haluatte pyörittää jotain kehityspiiriä, niin tällaisilla asioilla saa myöskin sitä kehityspiiriä hyvin vietyä eteenpäin. Se, kun me aloitetaan tekemään jotain, ja me tullaan vaikka istuun tähän tilaan, tai te olette tullut istua siellä ruudun toisella puolella siihen hetkeen, missä te istutte, tai te yleisö täällä, jotka istutte, te olette tullut erilaisista päivän tapahtumista. Yksi on juossut kiireesti kauppaa vielä ennen kuin on tullut tänne, tai yksi on ajanut ruuhkassa, yhden on ollut vaikea työpäivä. Meidän ajatukset on kovasti levällään, kun me tullaan tähän hetkeen ja tähän tilanteeseen, tai sitten siihen omaan harjoittelutilanteeseen. Ja kun sanotaan näin, että ajatukset on energiaa ja energian ajatuksia, niin jos meidän ajatukset on kovasti niissä hetkissä, mitä meille on tapahtunut sen päivän aikana, tai jos me murehditaan niitä asioita, että mitä meidän pitäisi tehdä tänään tai harjoituksen jälkeen, tai mitä meidän pitäisi tehdä huomenna, niin meidän ajatukset on levällään, meidän energia on levällään. Ja se, että me saadaan meidän ajatukset, meidän energia kerättyä tähän hetkeen, niin se tapahtuu ihan pienellä hiljentymisellä. Ja tällä hiljentymisellä mä en tarkoita vielä mitään meditaatiota, tällä hiljentymisellä mä en tarkoita voimaantumista, vaan tämä on ihan lyhyt hiljentyminen, sellainen, että keskitytään omaan itseen 5 minuuttia, pari minuuttia, mikä se ikinä jokaisella tuntuu parhaalta. Tänään me ei käytetä siihen 5 minuuttia, koska muuten me vaan istuttaisiin täällä hiljaa silmät kiinni, ja se ei olisi varmaan kauhean mukavaa. Me otetaan tässä ihan pieni hiljentyminen niin, että pistetään silmät kiinni, vedät syvään sisään henkeä, otat yhteyttä omaan hengitykseen, tunnet kuinka oma rintakehäsi kohoilee hengityksen tahdissa, tunnet kuinka kehosi painaa tuolilla, keskityt omaan fyysiseen olemukseesi. Olet läsnä tässä hetkessä. Ja voit vetää taas syvään sisään henkeä ja tulla takaisin tähän. Se ei vaadi tämän pitempää, tai se voi olla se 5 minuuttia, jos te haluatte sen tehdä. Mutta ideana on se, että te keräätte teidän ajatukset siihen, mitä te olette tekemässä. Te olette läsnä siinä hetkessä, mitä te olette tekemässä täydellisesti, niin että teidän ajatukset ei harhaile. Ja se ottaa teidän energiaa keskittyä, se tuo teidän energiapalaset yhteen sieltä ajatuksista tähän hetkeen, siihen mitä nyt sitten ollaankin tekemässä. Pienen hiljentymisen jälkeen mä otan mun omissa rutiineissa aina myöskin Isämeidän rukouksen. Ja se Isämeidän rukous on mulle semmoinen oikeastaan mantra, mitä mä huomaan, että mä sanon itse monta kertaa päivässä. Ja se on myöskin sellainen, että siinähän on jo valmiiksi hyvinkin korkeavärähteiset energiat. Ja kun sen sanoo omassa mielessään, tai jos sen sanoo jopa ääneen tämän Isämeidän rukouksen, niin se lähtee kohottamaan sitä omaa värähtelytasoa. Ja kun oma värähtelytaso lähtee nousemaan ylemmäs, niin meidän on helpompi olla meidän oman itsemme kanssa, meidän on helpompi olla toinen toistemme kanssa, ja meidän on helpompi olla myöskin yhteydessä henkimaailmaan. Ja kun me saadaan meidän värähtelytaso kohomaan, niin me myöskin vedetään puoleen samanlaista energiaa. Eli se on vähän oikeastaan niin kuin se, että kun samanlainen vetää puoleen samanlaista, niin se on myöskin kutsu henkimaailmassa korkeavärähteiselle energialle tulla meidän luokse. Ja silloin on hyvä työskennellä myöskin näiden meidän oppaiden kanssa, työskennellä näiden edesmenneiden kanssa, jos me puhutaan ihan mediumismista.
Te voisitte nyt jokainen myöskin sanoa omassa mielessänne isämeidän rukouksen tai hiljentyä siksi aikaa, kun mä sanon tässä sen ääneen ja mennään sitten taas eteenpäin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaissa. Ja anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Sillä ensimmäisellä hiljentymisellä me saatiin meidän energia kokoontumaan tähän hetkeen. Me saatiin meidän energia yhtenäiseksi läsnä olevaksi tässä hetkessä. Tällä isä meidän rukouksella me saatiin meidän energiavärähtelytaso kohoamaan. Ja seuraavalla, mitä me käydään tässä läpi, eli energiapuhdistuksella, sillä saadaan aikaan se, että meidän energia värähtelee parhaimmalla mahdollisella kirkkaudella siinä hetkessä, siinä energiatasolla, joka meillä sillä hetkellä on. Jos tätä ajattelisi näin, että vaikka vertauskuvana, että on olemassa kristallilasi, ja kun kristallilasi on puhdas ja se sitä kolauttaa vaikkapa jollain lusikalla tai veitsellä, niin sen kristallilasin sointi on hyvin kirkas. Mutta jos sen kristallilasin pinnassa on kovasti likaa, niin kun sitä kolauttaa sitä kristallilasia, niin se sointi ei olekaan ollenkaan niin kirkas. Niin tällä seuraavalla energiapuhdistuksella on tarkoitus se, että teidän oma kaunis kristallilasi, teidän oma kaunis värähtely saadaan värähteleen sillä parhaimmalla mahdollisella taajuudella, joka se sillä hetkellä on. Tämä on olemassa hyvinkin paljon erilaisia keinoja, jokainen varmaan jo käyttääkin erilaisia keinoja, että miten saa tämän oman energiakenttänsä puhdistettua, mutta siihen ei tarvitse oikeastaan mitään sen ihmeempiä kommervenkkejä. Mä itse käytän sellaista mielikuvaa, että mä menen suihkuun. Ja mä menen sinne suihkuun ja se suihku se ei olekaan vettä, vaan se on valo. Ja se valosuihku puhdistaa mut siinä hetkessä kaikesta sitä ylimääräisestä energiasta. Miehinen näkökulma tähän oli mielenkiintoinen. Miesystäväni sanoi, että mitäpä jos auton ajaisikin tämmöiseen autopesulaan. Ja hän on itse ajattelut olevansa se auto ja se autopesulassa ne harjat putsaa hänet puhtaaksi. Tässä on tyyli vapaa. Tämän voi tehdä ihan millä tavalla tahansa tai jollakin muulla tavalla, mitä tässä nyt ei ole edes otettu esille. Jos mietitään vielä näitä energioita, että mistä niitä sitten tulee, niitä energioita, mitä sieltä meidän energiakentästä olisi hyvä puhdistaa pois, niin mä ajattelen näin, että ne tulee enemmän meidän omasta itsestä sisältä. Meillä on jokaisella jonkinlaisia asioita, mitä meidän pitää käsitellä. Meillä saattaa olla omia pelkoja, ahdistuksia, kaikenlaisia asioita, mitä siellä meidän omasta sisästä nousee esille. Niin tällä energiapuhdistuksella me saadaan ne meidän energiakentästä hetkellisesti pois niin, että se ei haittaa sitä työskentelyä, kun me tehdään työtä toisten ihmisten kanssa. Ei niin, että me saataisiin yhdellä valosuihkulla käymisellä käsiteltyä meidän elämästä kaikki ne ahdistukset ja kaikki pelot, kaikki mahdolliset sellaiset asiat, mitä meidän tulee käsitellä meidän elämässä, vaan se tapahtuu sitten ihan siinä omassa henkisessä kehityksessä siellä arkipäivässä. Mutta jotta me saadaan se pois tästä meidän energiakentästä siten niin, että se ei haittaa sitä meidän työskentelyä, me voidaan käydä siinä valosuihkussa ja hetkellisesti ikään kuin puhdistaa se meidän energiakenttä siitä ylimääräisestä värähtelystä. Ja voit laittaa nyt silmät kiinni, vetää syvään sisään henkeä. Ja mielessäsi voit nyt mennä suihkuun, ja se suihku on ihanaa valoa. Ja suihkusta tulee valoa, joka puhdistaa sinua. Tai voit ajatella niin, että olet autossa ja ajat autosi autopesulaan, ja sinun autosi puhdistuu, kun ajat siitä pesulasta lävitse. Se, millaisen ajatuksen, se, millaisen energian annat tälle, on se tärkeämpi kuin se, että millaisella tyylillä tämän teet. Hyvä, voit avata silmät. Me ollaan nyt saatu meidän energia keskitettyä, me ollaan saatu meidän energia nostettua, me ollaan saatu nyt meidän energia värähteleen puhtaammalla mahdollisella taajuudella. Se, mitä seuraavaksi tehdään, on sitten sitä voimaantumista, mitä Timo tuossa aluksi mainitsi. Ja mitä se voimaantuminen sitten on, mitä sillä saavutetaan ja mitä siinä tapahtuu.
Ne on ne asiat, mitä me käsitellään tässä vähän syvällisemmin ja tehdään myöskin lyhyt voimaantumisharjoitus. Meillä jokaisella ihmisellä on värähtelevä energiakenttä meidän ympärillä. Ja me ollaan elektromagneettisia, sähkömagneettisia, sähkökemiallisia olentoja. Ja se meidän energiakenttä koostuu näistä värähteistä. Meidän energiakenttään myöskin tallentuu meidän kaikki muistot, kaikki asiat, kaikki mahdollinen. Se on energiakenttä on myöskin ikään kuin tallennin. Ja se, mitä tässä voimaantumisessa tapahtuu, niin tässä tapahtuu pidemmällä tähtäimellä energiakentän muutoksia meissä itsessä. Meidän energiakenttä, mä tässä luettelonomaisesti kerron nämä asiat, me käydään siitä läpi. Meidän energiakenttä, siinä on 4 asiaa, mitä siinä tapahtuu. Siinä tapahtuu se, että meidän energiakenttä alkaa, sitten kun me tehdään tätä harjoitusta enemmän, niin laajenemaan. Meidän energiakenttä alkaa kenttä siinä voimaantumisen aikana läpikäyty. Keskittyä näissä on meidän ilmakehää. Ja siinä voima itseemme tai mitä pitäisi tehdä, tai pystyykö mä rentoutumaan, pystyykö mä voimaantumaan. Meidän mieli alkaa rentoutua. Ja vasta oikeastaan viimeisen 10 minuutin aikana tapahtuu se energeettinen muutos siellä meidän energiataajuuksissa. Mutta jos sitä voimaantumista tekee niin, että sitä tekee päivittäin, niin että siitä tulee rutiini, niin nämä ajat muuttuu niin, että se meidän keho ei enää tarvitsekaan sitä 10 minuutin rentoutumisaikaa. Meidän mieli ei tarvitse enää sitä 10 minuutin rentoutumisaikaa, vaan se tulee niin, että siitä tulee paketti, jossa kehon rentoutuminen, mielen rentoutuminen tapahtuu 5 minuutissa ja silloin meillä jää se 25 minuuttia aikaa siihen todelliseen energiatyöskentelyyn. Ja tämä saavutetaan sillä, että siitä tulee rutiini. Meidän ei enää tarvitse hakea niitä paikkoja, asentoja, rauhoittumisia, vaan se tapahtuu se energiakentän muutos. Me tehdään tässä nytten voimaantumisharjoitus. Ja me sen jälkeen taas palataan, kerrotaan vähän näistä asioista, että mitä muita asioita tässä on vielä, mitä on hyvä muistaa. Taas me laitetaan silmät kiinni. Ja mä ohjaan teidät tähän harjoitukseen. Ja me käytetään tässä meidän sydänsakran energiaa. Me käytetään tässä mielikuvaa siitä, että meillä on täällä sydämessä, sydämen kohdalla, meidän sydänsakrassa kirkas valopallo, jota me lähdetään laajentamaan. Voit laittaa nyt silmät kiinni. Ja vetää syvään sisään henkeä. Tuntea, kuinka ilma kulkee, hengitys kulkee. Keskitä nyt ajatukset sinun rintakehääsi sydämen kohdalle. Ja tunnet, kuinka sinun sydämessäsi on kirkas valo, sinun oma valosi, joka säteilee kirkasta valkoista valoa. Se täyttää sinut, se täyttää rintakehäsi, se täyttää ylävartalosi. Se täyttää alakehosi ja jalkasi. Sinä kokonaisuudessaan hohdat kirkasta valoa. Sinä hengität kirkasta valoa ympärillesi. Ja jokaisella uloshengityksellä lähdet nyt laajentamaan tätä kirkasta valoa itsesi ulkopuolelle. Sinä laajennat kirkkaan valon itsesi huoneeseen, jossa sinä olet. Sinä annat valon laajentua rakennukseen, jossa sinä olet. Sinä annat valosi laajentua rakennuksen ulkopuolelle. Sinä annat valosi laajentua ympäröiviin rakennuksiin.
siihen luontoon, joka ympäröi sinua. Annat valosi laajentua kaikkeen elolliseen, eläimiin, kasveihin. Annat valosi laajentua kiviin, maaperään, äitimaahan. Annat valosi laajentua veteen. Annat valosi laajentua ilmaan. Annat valosi laajentua ilmakehään. Annat valosi laajentua avaruuteen, kaikkeen materiaan, kaikkeen antimateriaan. Annat valosi laajentua henkimaailman korkeisiin värähteisiin. Annat valosi laajentua ja kirkastua entisestään. Ja ollessasi tässä tilassa, sinua odottaa kirkkaus, joka kutsuu sinua luokseen. Se vetää sinua, se kutsuu sinua olemaan yhtä sinun valosi kanssa. Sinun oma laajentunut energiasi on yhtä maailmankaikkeuden energian kanssa, rakkauden valon kanssa. Sinä olet voimassa ja voima on sinussa. Tämä on sinun voimasi. Tämä on sinun energiasi, joka on sinulla aina käytössä, niin halutessasi. Voiman saaneena, yhteyden saaneena, voit alkaa nyt tuomaan omaa valoasi takaisin. Annat oman valosi irtautua maailmankaikkeuden kirkkaudesta, henkimaailmasta, antimateriasta ja materiasta, avaruudesta, ilmakehästä, ilmasta, vedestä, kivistä, maaperästä ja äitimaasta, kaikesta elollisesta. Annat energiasi tulla lähemmäksi itseäsi, siihen rakennukseen, jossa sinä olet, siihen huoneeseen, jossa sinä olet, ja aivan itsesi lähelle. Hengität nyt syvään ja annat tämän kirkkauden energian, jota sinä olet käynyt noutamassa, yhdistyä itseesi ja sydänenergiaasi. Hengität syvään ja tunnet, että sinä olet saanut voiman ja voima on sinussa. Hengität syvään sisään ja ulos, tulet tietoiseksi omasta kehostasi. Hengität syvään sisään ja tulet tietoiseksi omasta hengityksestäsi. Liikuttelet vähän sormia ja varpaita, tulet omaan tahtiin takaisin. Tulet omaan tahtiin takaisin ja olet tässä tilassa takaisin. Okei, se mitä me tässä nyt tehtiin niin, että mä vein teitä sinne tähän yhdistyneeseen, laajentuneeseen, voimantuneeseen tilaan, oli tämmöinen pikakelaus siitä, mitä se sitten, mitä itse tekee. Se, miten se mulla tapahtuu nykyisin, on se, että mä oikeastaan hengitän 2-3 kertaa ja mä oon siinä laajentuneessa tilassa. Mutta jotta siihen tilaan pääsee sen 3 hengityksen kautta, niin se vaatii sitä, että sitä ensiksi myöskin harjoittelee, tekee sitä itsekseen näiden eri välivaiheiden kanssa.
Tästä voimaantumisesta on olemassa erilaisia versioita, ja tämä, mitä mä tässä nyt käytin, niin tämä oli oikeastaan yhdistelmä useammasta eri tekniikasta. Jos te menette YouTubeen ja katsotte sieltä, niin siellä löytyy erilaisia versioita tästä asiasta. Esimerkiksi Tony Stockwellin tämmöinen voimaantuminen löytyy sieltä. Sieltä löytyy Helen Davidaa, sieltä löytyy useita. Kannattaa käydä katsomassa, että mikä itselle sopisi parhaiten. Tai tehdä se jollain omalla periaatteella. Mutta ideana on se, että me lähdetään yhdistymään, me lähdetään laajentumaan, me ollaan siinä laajentuneessa tilassa ja tuodaan se laajentunut energia taas itselle takaisin siihen käyttövalmiiseen tilaan. Ja se, mitä mä tässä, ennen kuin me tehtiin tämä harjoitus, mä sanoin, että siitä tapahtuu ne 4 asiaa, eli siitä tapahtuu se energiakentän laajentuminen. Se, että teidän energiakenttä laajentuu, edesauttaa teitä siinä, kun te teette esimerkiksi energiaharjoituksia, kun te teette hiilinkiä, kun te teette psyykkistä lukemista. Se auttaa teitä saamaan sen teidän energiakentän tarpeeksi laajaksi. Se auttaa teitä myöskin siinä yhteydessä, kun te teette töitä henkimaailman kanssa. Eli teidän energiakenttä on tarpeeksi laaja ja näiden harjoitusten jälkeen se on myöskin tarpeeksi vahva, koska se myöskin voimistuu, se vahvistuu se teidän energiakenttä, jotta se henkimaailman tulija, joka sieltä tulee, voi pysyä siinä teidän energiavärähdetilassa tarpeeksi pitkään, jotta siitä henkimaailman yhteydestä tulee tarpeeksi vakaa ja tarpeeksi voimakas niin, että siellä voidaan kommunikoida hyvin. Ja sitten tässä tapahtuu vähän sitä samaa. Ne teistä, jotka käytte punttisalilla, niin varmasti tiedätte sen, että jos tekee liikaa harjoituksia ensiksi, niin eihän siitä meinaa tulla mitään tai menee lihakset maitohapoille, mutta kun tekee jotain harjoitusta tarpeeksi pitkään, niin sitten ei enää oikeastaan tarvitse kiinnittääkään huomiota siihen, että mitä tekee. Tietää sen tekniikan, tietää, että voi tehdä tietyt toistot, niin myöskin tässä voimaantumisessa on ihan se sama, että mitä enemmän tätä tekee, sitä helpommaksi tämä tulee. Ja sitä helpommin myöskin se työskentely sitten henkimaailmaan tai sitten tässä psyykkisessä tilassa tulee. Se, että se meidän energiakenttä laajenee, niin se myöskin vahvistuu. Eli se tarkoittaa myöskin sitä, että se vakaantuu. Eli just sitä, että sinne henkimaailma pääsee teidän kenttään toimiin paremmin. Se, että siellä tapahtuu myöskin monipuolistuminen. Mä oon verrannut tätä sellaiseen, että se, mitä siellä tapahtuu monipuolistumisessa, niin siellä menee paljon enemmän informaatio, paljon enemmän dataa sieltä ja energiakentässä. Ja tähän me palataan sitten näihin erilaisiin datamuotoihin noissa selväaisteissa. Jos sitä vertaa vaikka tuollaiseen vanhanaikaiseen puhelimeen, niin entisaikaan kun oli lankapuhelin, niin sieltähän kuului ääni. Ja siellä ei tapahtunut mitään muuta, mutta tänä päivänä, kun meillä on nämä meidän uudet hienot älykännykät, niin me voidaan siellä siirtää dataa, me kuullaan siellä, me nähdään, me puhutaan, se on hyvin paljon monipuolisempi. Ja tämä voimaantumisen kautta saavutettava monipuolistuminen, niin tämä sitten vasta monipuolinen onkin, koska siellä on myöskin kaikki eri aistit mukana. Vielä se, että jos otetaan, että se olisi hyvä juttu, että se laajentus, se vahvistus, se monipuolistus, mutta kun siellä tarvitaan vielä se yksi asia, eli nopeutuminen. Henkimaailman kommunikaatio on hyvin nopeata. Se on, niillä on niin korkea värähtely henkimaailmassa, että me ei edes tiedetäkään, kuinka korkea värähtely se on ja nopea. Mutta se, että me saadaan se meidän oma värähtelytaajuus nostettua, me saadaan se meidän oma tiedonvälitys, tiedonkulku nopeutettua siellä meidän energiakanavassa, niin se edesauttaa myöskin sitä, että me saadaan niillä kaikilla eri selväaisteilla ymmärrystä, tietoa siitä meidän henkimaailmasta, kun me kommunikoidaan henkimaailman kanssa, tai sitten kun me tehdään psyykkisiä harjoituksia, niin ihmisten välisessä kanssakäymisessä. Eli nämä 4 asiaa tapahtuu, jos te istutte sitkeästi omassa kotona, ei tarvitse lähteä miljoonien eurojen kursseille. Tämä tapahtuu siellä oman kodin rauhassa pikkuhiljaa, ja kun te lähdette tätä tekemään, niin te huomaatte, että muutoksia tapahtuu. Tervetuloa, tuu vaan tänne mukaan. Voimaantuminen, mä voisin puhua tästä pitkäänkin, mutta varmaan saatte idean siitä, että mitä se voimaantuminen on ja mitä siinä tapahtuu ja mitä sillä saavutetaan. Ja jokainen voi tehdä se omalla lailla, mutta tehkää tätä, koska tämä on hirmu tärkeää. Teillä voi olla lahjoja, hyvinkin voimakkaasti mediaalisia lahjoja, mutta jos te ette anna itsellenne mahdollisuutta kehittyä, jos te ette lähde kehittämään itteenne, niin se lahja ei pääse kehittyä siihen täyteen kukkaansa, mihinkä se muuten pääsisi. Eli tehkää pitkäjännitteisesti työtä tämän asian kanssa. Se seuraava asiakokonaisuus, mikä tässä nyt mennään, niin on nämä selväaistit. Ja selväaisteja on olemassa
meillä monenlaisia. Me kohta käydään tässä läpi. Te olisi tietysti helppo, kun mulla olisi tässä fläppitaulu, niin mä voisin vähän piirtää, että olisi helpompi ymmärtää, mutta älkää liputtako varikolle, vaikka tämä voi tuntua vähän teoreettiselta tässä ensi alkuun, mutta te pääsette tästä kiinni. Mä kerron teille, että mitä kaikkea tässä on. Mitä nämä selväaistit on ja miten niitä käytetään? Me käytetään selväaisteja koko ajan, vaikka me ei huomata sitä. Meillä on koko ajan havaintomaailma käynnissä ja me saadaan koko ajan informaatio toinen toisistanne. Olette varmaan huomannut sen, että joidenkin ihmisten kanssa on kiva olla, tuntuu, että synkkaa menee hyvin. Joidenkin ihmisten kanssa voi olla vähän semmoinen fiilis, että nyt ei ihan niin kuin asia kohtaa. Mutta tämä on just sitä käytännön tason aistimista. Me saadaan hyvin paljon sitä materiaalia sieltä ihan normaalissa puheyhteydessä. Meillä on olemassa nämä 5 perusaistia. Meillä on olemassa näkö, kuulo, haju, maku ja tunto. Ja nämä on hyvin konkreettisia aisteja, ja jokaisellahan ne vaihtelee. Toinen tarvii silmälaseja, toinen ei tarvitse silmälaseja, toinen tarvii kuulokojetta, toinen ei tarvitse kuulokojetta. Yhdellä on supertarkka hajuaisti, toinen ei haista mitään. Eli täällä normaaliaistipuolella meillä on olemassa jo hyvin paljon erilaisia kombinaatioita meissä itsessämme. Ei ole kahta samanlaista aistiaa, vaikka meillä on nämä samat perusaistit periaatteessa olettamuksena. Jollakin voi olla niin, että ei ole synnynnäisesti jotain tai on lähtenyt, mutta se peruspaketti on suurin piirtein se sama. Ne on niitä konkreettisia aistimisia. Ja sitten on olemassa tämä selvä aistipaketti. Eli sellaiset aistit, sellaiset havainnot, mitä ei sellaiset, joilla ei näitä aistihavaintoja selväpuolella ole. Ja niitä on olemassa 2 eri sortimenttia. On olemassa objektiiviset selväaistit ja on olemassa subjektiiviset selväaistit. Ja tämä ei mennyt kauheaksi kielioppiteoriaksi, vaikka tämä kuulostaa ehkä vähän siltä. Mulle itselle oli hyvinkin avaava tämä, kun mä sain ymmärryksen siitä, että on olemassa 2 erilaisia selväaisteja. On olemassa objektiivisia selväaisteja ja on olemassa subjektiivisia selväaisteja. Mulle oli jotkut mediot, näkijät sanonut, että juu, että sä oot selvänäköinen, ja mä en voinut käsittää sitä, koska mä en nähnyt henkimaailman tulijoita näillä silmilläni tässä. Ja mä ajattelin vaan, että no puhukoon ne, mitä puhuu. Ja olin sitten kurssilla Arthur Findlay Collegeissa Englannissa, ja siellä käsiteltiin tämä tämmöinen jako, että on olemassa objektiivisia ja subjektiivisia selväaisteja. Ja sen jälkeen mä älysin, sen jälkeen mulle aukesi maailma, sen jälkeen mä sain varmuutta, ymmärrystä ja uskallusta näissä asioissa ihan huikeasti. Ja me käydään nämä läpi, ja mä toivon, että joku saa näistä sen saman aha-elämyksen, mitä mä sain joskus aikoinaan. Ja ei ole tarkoitus, että me jäädään sitten pohtimaan näitä, että okei, että tuliko tämä nytten subjektiiviselta puolelta, tuliko tämä objektiiviselta puolelta, tuliko tämä kuulon kautta, hajun kautta, minkä kautta. Mutta jotta te ymmärrätte, että minkälaisia erilaisia asioita on olemassa, niin on hyvä käydä ne myöskin lävitse. Nämä objektiiviset selväaistit, nämä on ulkoisin aistin elimin saatavia havaintoja, mutta sellaisia havaintoja, mitä ihmiset, joilla ei selväaistimiskykyä ole, niin eivät saa. Jos me otetaan tämä objektiivinen selvä näkö tähän ensimmäiseksi, niin se tarkoittaa, että näiden silmien kautta me saadaan havainto jostakin asiasta, mitä muut ei näe. Eli me nähdään tässä esimerkiksi jonkun seisovan, vaikkapa sun isoisä seisoisi tässä sun vieressä. Ja mä näen sen näillä silmilläni niin, että hän seisoo tässä tilassa. On olemassa sitten näitä kaikkia muita aisteja, mutta me käydään nyt nämä niin kuin aisti kerrallaan läpi, sekä objektiivinen että subjektiivinen. Jos me otetaan sitten tämä subjektiivinen selvä näkeminen, niin se on mielikuva jostakin asiasta. Se tulee niin, että teidän sisäisellä mielen kankaalla te ikään kuin näette jonkun. Jos me otetaan nyt taas tämä sun isoisä tähän näin, niin mulla on mielikuva siitä, että sun isoisä seisoo tässä, vaikka mä en näe sitä näillä ulkoisilla aistinelimillä, eli silmillä. Se muodostuu mun päässäni mielikuvaksi, ja se on eri asia kuin mielikuvitus. Se on mielen kuva, joka on siellä mun mielen valkokankaalla, ja jonka mä ikään kuin näen tässä hetkessä. Ja jos se olisi sitä objektiivista selväaistimista, niin mä näen näillä silmilläni, että joku konkreettisesti seisoo tässä tilassa. Tehdään tällainen harjoitus tässä yhteydessä. Mä monta kertaa olen kuullut tuomilla kursseilla, että väki sanoo, että en mä mitään näe, että pelkkää mustaa mä näen, kun mä laitan silmäkkiin.
Jos te nyt laitatte silmäkkiä ja mä annan teille tässä jonkun asian, niin katsotaan millainen mielen kuva teille tulee siinä. Laittakaa silmäkkiä ja mä sanon teille koira. Tuleeko koiran kuva silmiin? Tuleeko koiran kuva mieleen? Ja mä väittäisin näin, että jokainen näkee jonkunmoisen koiran mielikuvissaan, muistikuvassaan. Jokaisella on muistijälki jostakin koirasta. Ja tää on sitä subjektiivista selvänäköisyyttä. Eli te näette teidän mielessänne, te näette teidän mielen sisällä jonkin kuvan. Tää oli nyt tämmönen tuotettu kuva niin, että mä sanoin, että hei koira, niin sä näet siellä koiran siellä sun mielen valkokankalla. Monasti se on se, mikä on meille se tutuin. Et jos sulla on itsellä koira, niin sä varmaan näet koiran, joka on sulla. Tai jos sulla on ollut joskus koira, tai kaverilla on ollut joskus koira, niin sä saatat nähdä just sen näköisen koiran siellä. Ja siksi tämä on myöskin subjektiivista selväistimistä, koska se ensimmäinen tuotettu kuva, mikä sinne meidän mielen valkokankaalle tulee, niin on se, mikä on meidän muistijäljistä myöskin se päällimmäinen. Tämä on ikään kuin symbolitason koira. Mä näen koiran, mulle sanotaan koira, mä näen koiran, se tulee mun mielen valkokankaalle. Henkimaailma käyttää hyvin paljon tällaista kommunikaatiota, että he antaa sieltä jonkunlaisen syötteen, jonkunlaisen symbolin, ja sen kautta myöskin lähtee aukeen. Se on vähän niin kuin avain siihen kaikkeen muuhun, mitä sieltä tulee perässä. Otetaanpa sitten selväaisteesta seuraavaksi kuuleminen. Objektiivinen selväkuuloisuus. Se tarkoittaa sitä, että kuulee äänen ulkoisella aistinelimellään. Kuulee äänen korvallaan. Se on ikään kuin joku puhuisi tässä niin, että mä kuulen sen. Ja tästä on monella varmaan kokemuksia, että ai niin, että ihan niin kuin mä olisin kuullut, että joku sanoi mun nime. Tai ai niin, no, nyt joku kolahti. Tai joku tuttu ääni, joku on saattanut vislata, niin te kuulette vislauksen. Ja nämä on niitä ulkoisen aistinelimin kuultavia asioita. Ja näitä on monesti ihmisillä kokemuksina. Onko sulla tällaista kokemusta, että oot kuullut joskus, että joku sanoo sun nimen tai kuuluu. Täällä ainakin joku viittoo, että on ollut tällaisia kokemuksia. Ja nämä on monta kertaa semmoisia, mitä ihmiset kuulee. Ja tämä objektiivinen selväkuuluisuus on ihmisillä yleisempää. Sitten se subjektiivinen selväkuuluisuus. Eli mielikuva, muistijälki, ymmärrys siitä, että kuulee ikään kuin jotakin oman päänsä sisällä. Ja tämä ei nyt tarkoita sitä, että tarvii mennä lääkäriin ja sanoa, että kuulen pään sisällä ääniä, vaan tämä on sitä kuulemista mielikuvissa. On mielikuva, jälki jostakin äänestä. Ja jos me käytetään nyt edelleen sitä koiraa tässä, niin mä sanon, että koiran haukkuminen, niin varmasti tulee jonkunmoinen koiran haukkuminen. Jos jollain on ollut pieni joku sihuahua, niin se voi olla sellainen haukkuminen. Jollain on ollut iso perhandilainen, niin se tulee se koirahaukkuminen just tällaisena. Joku pelkää koiria, jotakuta on purrukoira, niin se koira saattaa haukkua hyvin äkäisesti. Jos joku kaipaa omaa koiraansa, jotain vanhaa koiraa esimerkiksi, joka on mennyt toiselle puolelle, se on heti hänen haukkumisensa, sen koirahaukkuminen, ikään kuin vanha koira haukkuisi tässä. Taas se subjektiivinen taso tulee tähän mukaan. Se on ikään kuin se symbolitason avain siihen meidän muuhun maailmaan, mitä sieltä voisi tulla sieltä aistitasolta. Eli jälkimuistikuva siitä äänestä. Sittenpä objektiivinen selvä haistaminen. Tämä on mielenkiintoinen asia. Tätäkin tapahtuu aika paljon. Onko täällä porukassa kellekään tapahtunut sellaista, että haistaa jonkun haju, mitä muut ei haista? No niin, taas nousee käsiä. Nämä on hirmu mielenkiintoisia asioita, ja monet varmasti, mä väitän, että aika monet ihmisistä, vaikkei ne tiedosta, että heillä on näitä kykyjä, niin saa tämmöisiä hajuja, että aina ihan niin kuin täällä olisi poltettu tupakkia, tai ihan niin kuin tänne tulisi yhtäkkiä pihkahaju, ja sitten niitä ei olekaan lainausmerkeissä oikeasti olemassa. Ja henkimaailma pystyy monasti tuottamaan tämmöisiä hajuja. Mä puhun tässä nyt aika lailla niin kuin henkimaailma keskeisesti, mutta nämä on kaikki tietysti vielä sovellettavissa myöskin siihen psyykkiseen lukemiseen. Jos me tehdään sitten siellä subjektiivisella puolella harjoitus tästä asiasta, eli mielikuva hajusta. Se objektiivinen oli sitä, että me haistetaan täällä ulkoisella aistinelimellä se haju. Ja sitten otetaan nyt tämä subjektiivisen selvähaistamisen harjoitus tähän näin. Me ei nyt käytä tästä koiraa tässä asiaa haistamiseen. Otetaan tähän nyt sellainen esimerkki,
että joulu. Joulu. Tässä tulee varmasti aika lailla monenlaisia erilaisia hajuja joulusta mieleen. Kenelle tulee kinkku, kenelle lanttuluota, kenelle rosolli, kenelle kanelipulla, mikä ikinä se onkaan, tai joulukuusen tuoksu. Ja taas me ollaan siinä subjektiivisen tason aistimisessa. Ja tässä se ensimmäinen mielikuva, se syöte, se avain, on sitä, mikä teillä on siellä teidän muistijäljissä päällimmäisenä. Mutta se on taas se avain sinne, että tätä kun lähtisi ruotiin, niin sieltä tulisi vaikka mitä. Me voitaisiin tehdä tämmöinen testi tässä näin myöskin haistamisen puolelta. Ei käytetä joulua, mutta käytetään yhtä kesämuistoa tässä. Meidän selvä hajuisuus on itse asiassa meidän vahvimpia aisteja. Me käytetään sitä vaan ihan hirveän vähän. Ja tämä olisi kuitenkin se semmoinen rikkauden, sellainen kaiken niin kuin lähde. Me ollaan unohdettu se. Tässä maailmassahan me ei käytetä meidän omaa hajuaistia kovasti tässä ihmisen reaalimaailmassa. Mutta me voitaisiin harjoitella käyttämään sitä tässä selväaistimisen maailmassa. Koska se on myöskin avain meidän muistoihin, se on avain kaikkeen siihen, mitä meillä on varastoituneena. Ja ne on hirveän voimakkaita muistijälkiä, muistoja. Jos laitat nyt silmät kiinni, niin mä sanon metsämansikka. Tuleeko mieleen metsämansikan tuoksu? Millaisessa paikassa sä oot ollut silloin, kun sä oot haistanut sen metsämansikan? Mitä se on, miltä se on näyttänyt se paikka? Kenenkä kanssa sä oot ollut siellä? Mitä sä oot tehnyt niillä metsämansikoilla? Ja ota taas yhteyden siihen hajuun. Siihen valtavan huumaavaan, ihanaan metsämansikan tuoksu. Kenen kanssa sä oot tässä tilanteessa, kun sulla on ne metsämansikat? On hyvin mahdollista, että joku edesmennyt on siinä sun kanssas, itse metsämansikoiden kanssa. Ottaa kädestä kiinni ja vie sut täydellisesti siihen muistimaailmaan, siihen mielikuvaan. Millainen hän on ollut, miltä hänen kädet on tuntunut, mitä on kuulunut, millaisessa talossa hän on asunut, mitä siellä on tapahtunut. Yksi metsämansikan tuoksu on avain hyvin monenlaisiin erilaisiin muistoihin. Ja henkimaailmasta, jos tätä haluaa lähteä harjoittamaan, niin varmasti henkimaailma lähtee harjoittamaan sitä teidän kanssa. Ja se yksi ihana tuoksu lähteekin avaan hyvin helposti, hyvin huomaamatta sen kokonaisen yhteyden sinne henkimaailman tulijaan. Tuliko täällä näin kellään muistijälkiä siitä, kenen kanssa olette ollut silloin, kun te olette ollut poimimassa metsämansikoita? Tuliko vahvasti se ihminen mieleen, kenen kanssa olet ollut poimimassa metsämansikoita? Ja sieltä tulee valtava tunne myöskin siitä, miltä se tuntuu sydämessä. Ja tulee myöskin ikävästä henkilöä. Ja tämä on niin ihana mun mielestä lahja saada yhden tuoksun, yhden muistikuvan kautta se ihminen tähän ja ihan huomaamatta. Käyttäkää tätä, harjoitelkaa tätä. Henkimaailma on aina kuulolla, jos te sanotte, että te haluatte nimenomaan lähteä harjoittamaan tätä selvähajuisuutta, niin varmasti teidän kanssa sitä lähdetään harjoittelemaan. Tämä on semmoinen aliarvostettu juttu, mutta mä oon huomannut tuolla omissa ryhmissä, että kun me tehdään näitä harjoituksia, niin ne ihmiset, jotka on sanonut, että en minä mitään osaa, en minä mitään saa, niin nämä ihmiset on just ne, kun ne heittäytyy näihin haistamisharjoituksiin, niin ne saa ihan huomaamattaan niitä asioita. Me pistetään silloin se meidän, niin sanotusti se meidän järkimieli, se rationaalinen mieli pois. Me heittäydytään siihen meidän liskoaivojen osaan, siihen limbisen järjestelmän osaan, missä tapahtuu se haistaminen. Ja silloin se tapahtuukin ihan automaattisesti, niin että me ei puristeta liikaa kahvoista. Ja sieltä tuleekin silloin henkimaailma hyvin voimakkaasti. Kannattaa kokeilla. Mä suosittelen. Tämä on mulla ainakin hirveän semmoinen hedelmällinen alusta ollut tehdä työtä ja auttaa ihmisiä eteenpäin. No niin, me ollaan käsitelty selvä näkö, selvä kuulo, selvä haju. Sitten me otetaan selvä maku. Sehän on tässä normaalimaailmassakin, nämä on kaksi aika lailla synkroonissa, haju ja maku. Et meillähän on tietyt perusmaut, mitä me maistetaan ja muut tulee sitten hajuaistin kautta. Niin oikeastaan samantyyppinen tämmöinen synergeettinen aistiminenhan se on täällä myöskin tässä selvä aistimisen puolella.
Suurin osa meidän mausta, mitä me luullaan maistamamme, niin tulee myöskin sieltä hajuaistin kautta. Otetaan taas se objektiivinen, eli ulkoisesti havaittavissa oleva makuaistimus suussa. Joskus saattaa tulla niin sanotusti verenmakusuuhun. Ihan vaan niin kuin yllättäen, ja se saattaa olla niin, niin voimakas, että ajattelee, että onko nyt ruvennut nenästä vuotaa verta tai jotain muuta. Se voi olla tietysti joku miellyttävä maku, se voi olla joku ihana suklaa tai mikä tahansa. Mutta meidäthän on rakennettu ihmisinä sillä tavalla, että me maistetaan, aistitaan, haistetaan, me huomataan asiat, jotka ei ole niitä miellyttäviä, niin nopeammin, koska se on meidän omassa tämmöisessä niin kuin vaaravaroitusjärjestelmässä se signaali, mihinkä me reagoidaan ensimmäisenä. Tämä on mielenkiintoinen, jos jollain on havaintoja tästä, että miltä tuntuu objektiivisesti selvä maistaa, tulee joku maku vaan niin voimakkaasti suuhun, että ajattelee, että oho, että näinhän se on. Henkimaailma pystyy myöskin antamaan näitä aistimuksia. Ja vielä enemmän ne pystyy antamaan siellä subjektiivisella puolella, eli mielikuva mausta. Me ei maistetakaan sitä meidän täällä makunystyröillä suussa, vaan me saadaan se mielikuva siitä mausta. Se voi olla niin, että jos mä sanon teille vaikka kanelipulla. Miltä kanelipulla maistuu suussa? Tuleeko vahvasti kanelipullan maku suuhun? Ja se taas, kun me ollaan tässä synergeettisessä aistimisessa, eli hajumakuyhdistelmässä, niin sen kanelipullan maku saattaa myöskin liittyä haju, ja sen kanelipullan maun ja hajun kautta taas saattaa auetakin portti sinne johonkin edesmenneeseen tai johonkin tilanteeseen. Se on taas se symboli, avain mennä syvälle ja sisemmäksi niihin asioihin. Tai jos mä sanon teille, että sitruuna, miltä maistuu sitruuna, kun ottaa sitruunan lohkon suuhun, niin tämä saattaa olla niin, kuin niin voimakas jo, että se vetää täältä näin, rupeaa erittyy myöskin sylkisuuhun. Henkimaailma osaa myöskin antaa meille, tai me saadaan, mä nyt puhun koko ajan henkimaailmakeskeisesti, mutta se saattaa tulla myöskin sieltä psyykkisessä lukemisessa, mutta henkimaailma pystyy antaa hyvin vahvasti näitä selvämakuaistimuksia. Meille saattaa tulla se isoäidin ihana paistettu kanelipulla. Ja isoäiti sanoo, että hei, täältä mä oon tulossa. Ja se tulee se maku ja haju siihen, ja isoäiti tulee perässä. Okei. Selvä aistipuolelta selvä tunto, objektiivinen selvä tunto. Tuntemista on tietysti paineaistimukset ja kipuaistimukset. Saattaa tulla hyvin voimakkaasti semmoinen tunne objektiivisella puolella, että joku todellakin koskee teihin. Ja tästä on varmaan monella myöskin kokemuksia, että joku on silittänyt teidän poskea tai ottanut kädestä kiinni. Ja nämä on ihania lahjoja, mitä henkimaailma pystyy antaa. Ja näitä objektiivisia selvä tuntemisen kokemuksia on ihmisillä paljon, ja se on mun mielestä hienoa. Moni ei välttämättä edes kiinnitä kyllä niihin huomiota, ajattelee vaan, että okei, että mikä siinä oli. Mutta henkimaailma käy monta kertaa myöskin koskemassa meitä, meidän omat oppaat, meidän rakkaat. Sitten jos otetaan se tuntemisen, niin kuin sen painetuntemisen jälkeen, otetaan myöskin se kipuaistimus. Monet teistä, jotka teette hiilinkiä, teette hoitoja, niin saatatte myöskin tuntea teidän omassa kehossa hyvin voimakkaasti heijastumana sen hoidettavan ihmisen tuntemukset. Ja se saattaa tuntua ihan hyvinkin voimakkaana kipuaistimuksena juuri siinä kohtaa, missä sillä teidän hoidettavalla on se kipuaistimus. Ja tässä ainakin porukka nyökyttelee täällä, että on ollut tämmöisiä kokemuksia. Ja monet on varmaan huomaamattaan myöskin törmännyt tähän, ihmettelee, että oho, mitäs mulla on ruvessa pääsärkeen ihan hirveästi, ja sitten se vaan niinku menee pois, tai oho, mulla on nyt ranne kipeä, että mistäs tää nyt tuli, ja sitten se vaan niinku häipyy. Tästä on kokemuksia, täytyy sanoa, että suutarilapselle ei ole kenkiä, mä itse törmäsin tähän viime viikonloppuna, mä ihmettelin, että mikä se on nyt, kun mulle tuli jalka ihan hirveän kipeäksi, semmoinen puutumisen tunne. Ja mä puhuin sitä ääneen, niin mun kaveri sanoi, että olisitko imassu musta, kun mulla on ollut jalassa justiin tämä juttu. Sitten kun mä tajusin sen, niin mä sanoin mielessäni, että okei, tämä ei ole mun kipu, että nyt mä otan tämän itsestäni pois. Niin niinpä se lähti. Se objektiivinen selvä tuntoisuus, se on ihmisillä myöskin yleistä. Jos otetaan se subjektiivinen selvä tuntoisuus, niin teillä on ikään kuin aistimus jostakin asiasta. Otetaan taas näitä epämiellyttäviä tuntemuksia tähän näin. Jos mä sanon neulan pisto,
niin varmasti tulee mielikuva neulanpistosta. Jonkunlainen muistijälki siitä, miltä se neulanpistäminen tuntuu. Jollakin se voi olla parsinneula, jollakin se voi olla silmäneula, jollakin rokotusneula, jollakin verikokeenottoneula, mikä tahansa neula. Mutta mä väitän näin, että kaikilla on mielikuva siitä, että miltä se tuntuu. Se rokotusneula tai neula ylipäätänsä. Se on mielikuva jostakin tuntemuksesta. Mielikuva kylmästä suihkusta. Jos mä sanon, että kylmä suihku, kun te menette kylmään suihkuun, miltä se tuntuu? Niin varmaan tulee jonkunlainen mielikuva siitä, että mitä se on. Se on subjektiivista, selvä aistimista, ymmärrystä, tietoa siitä, miltä se tuntuu. Ilman, että te koette sitä siinä hetkessä. Mutta teillä on ymmärrys siitä, että miltä se tuntuu. Täällä subjektiivisen selvätuntemisen puolella on sitten vielä tietysti lisänä tämä selvätunteet. Eli me voidaan saada ymmärrys, me voidaan saada jonkunlainen mielikuva jostakin tunteesta, olkoon se sitten iloa, riemua, surua, pelkoa, ahdistusta, mikä tahansa tunne. Ja tämä on monella ihmisellä niin, että tämän on myöskin tuntenut. Ui ikään kuin siihen samaan energiaan jonkun toisen ihmisen kanssa. Jossakin tilassa, kun te menette sinne, te ette tiedä, että siellä on tapeltu, ja te menette sinne iloisena, että jee jee. Ja sitten kun te olette siellä vähän aikaa, niin huomaatte, että oho, että nyt onkin aika niin kuin tiukat paikat, ja ei ole hyvä olla. Tai niin, että jossain tilassa on ihana iloinen energia, kun te menette sinne, niin tekin olette siinä iloisessa energiassa vähän ajan päästä. Pelko on muuten kaikista semmoinen niin kuin vahvimmin tarttuva juttu. Ja se on varmasti meidän tämä tämmöinen niin kuin kehitysbiologinen juttu, että pelon pitääkin tarttua nopeasti populaatiossa, jotta säilytään hengissä. Ja jos yksi pelkää, niin toinen pelkää ja kaikki pelkää kohta. Ja tämän huomaa ihan tuolla eläinmaailmassa, ne, jotka on ollut koirien kanssa tai hevosten kanssa, ne on hirmu herkkiä havaitteen. Jos te pelkäätte koiraa, niin ihan vissisti koira käyttäytyy teitä kohtaan niin, että sitä pitää pelätä. Että tämä tarttuu niin, niin nopeasti ja eläimet on hirveän hyviä lukea näitä. Mä sanoisin näin, että kyllähän meskin se eläimellinen puoli on, mutta me ollaan monta kertaa vaan unohdettu se, että me tunnetaan myöskin näitä tunnetiloja hyvin voimakkaasti. Okei, me ollaan tässä käsitelty nämä niin sanotusti nämä normaalit aistit ja niiden selvä aistivastineet objektiivisesti, eli niin, että ulkoisin aistinelimin havaitaan, tai subjektiivisesti niin, että meillä on mielikuva jostakin asiasta. Ja se mielikuva on yleensä aina se päällimmäisin ymmärrys, päällimmäisin muistikuva niistä asioista, mitä me ollaan koettu, niistä asioista, mitkä on tallentunut sinne meidän muistiin, niistä asioista, mitkä on tallentunut sinne meidän energiakenttään. Eli energiakenttähän on talle, niin sinne menee kaikki asiat. Kaikki ihmiset, kaikki tapahtumat, kaikki kirjat, mitä te olette lukenut, kaikki asunnot, mitä te olette, missä te olette asunut, siellä on kaikki mahdolliset muistijäljet siellä teidän energiakentässä. Ja tätä selväaistimista voidaan käyttää siihen, että sieltä otetaan niitä signaaleja ja lähdetään sitten tekemään enemmän töitä niiden signaalien kanssa. Täällä selväaistipuolella on kuitenkin vielä yksi semmoinen mielenkiintoinen selväaisti, eli selvä tieto, selvä tietäminen. Ja se on oikeastaan vähän semmoinen niin kuin sulauma näistä kaikista. Siinä vaiheessa, kun me saadaan tämmöinen, mä puhun selvätietopaketista, me saadaan selvätietopaketti henkimaailmasta. Nyt puhutaan henkimaailmasta tulevasta tiedosta. Ja me vaan tiedetään, että okei, näin se asia on. En pysty selittämään sitä, mutta mä tiedän, että se on näin. Jos tästä käyttäisiin niin kuin vertauskuvaa, niin jos te mietitte teidän omaa huusollia, mitä on siellä teidän omassa asunnossa, niin se on ikään kuin paketti, se teidän asunto, ja te tiedätte vaan, että siellä on ne kaikki asiat. Teidän ei tarvitse edes muistaa, ei tietää, että missä ne on tällä hetkellä, kuinka ne on siellä, mutta te vaan tiedätte, että ne on näin. Ja jos te lähtisitte mielikuvissanne, menee siihen teidän asuntoon syvemmälle ja katsoo, niin te muistaisitte kyllä, että missä se sohva on, missä se sänky on, minkä väriset verhot teillä on siellä, mitä löytyy keittiön kaapista. Mutta te tiedätte koostetusti, että tämä on mun koti, tämä on mun asunto, ja sitten kun te lähtisitte avaamaan, niin se tulee lisää tietoa. Eli se selvä tieto on monasti juuri tämmöinen paketti, mikä sitten vaan pitää avata ja katsoa, että mitä kaikkea siinä on. Tämä on mielenkiintoinen, tämä selvä tieto. Se vaatii valtavan luottamuksen myöskin henkimaailmaa. Ja henkimaailma lähtee
yleensä kehittää sitä siinä vaiheessa, kun on jo tietty perusluottamus, ymmärrys saavutettu siihen, että henkimaailmasta oppaat toimii meidän kanssa, henkimaailmasta edesmenneet toimii meidän kanssa. Ja se vaan tulee se tieto, ja sitten me vaan toimitetaan se tieto. Ja se tuntuu ensiksi hassunkuuriselta, mutta kun se alkaa luottaa, niin se on paras aisti, koska sieltä tulee ne kaikki mahdolliset asiat siinä yhdessä paketissa. Okei, tässä oli tämmöinen pikapyrähdys, pläjäys selväaisteihin. Tuolla normaalisti me käsitellään, hinkataan näitä yhden viikonlopun ajan näitä selväaisteja, että tämä oli vähän tämmöinen niin kuin kooste tästä asiasta, mutta vaan niin kuin sen ymmärryksen lisäämiseksi, että on olemassa kaikenlaisia erilaisia asioita, mitä me voidaan saada henkimaailmasta, mitä me voidaan saada tällä psyykkisellä lukemisella toisista ihmisistä. Monta kertaa me niin kuin jämähdetään siihen, että okei, että jos me tehdään joku mediaalinen harjoitus, että mun on nyt nähtävä se tulija tossa. Mun on nähtävä, minkä näköinen se on, minkä pituinen se on, mitkä vaatteet silloin päällä. Hyvä niin, jos näette. Te olette silloin selvänäköisiä. Mutta jos teillä ei ole vahvaa selvänäkökykyä, niin se ei tarkoita sitä, että te ette ole mediaalisesti lahjakkaita, koska teillä on nämä kaikki muut. Siellä on selvä kuulo, selvä haju, selvä maku, selvä tunto ja selvä tieto. Ja niiden kautta saa hyvin vahvan yhteyden siihen tulijaan ja voi saada jopa vielä vahvemman kuin pelkästään näkemisen kautta. Koska näkeminen saattaa viedä harhaan, mutta tunteet ei vie koskaan harhaan. Ja jos te otatte sen sieltä selvätuntoisuuden kautta ne asiat, että okei, mä näen, että tässä on tämmöinen ihminen, mutta miltä se musta tuntuu? Niin te saatte paljon enemmän sieltä sitä ymmärrystä ja tietoa kuin konsanaan se, että te pystytte kuvailemaan piirun tarkasti, minkä näköinen se tulija on sieltä henkimaailmasta. Kaksi syytä, mitä varten me nyt käsiteltiin näitä selvaista. Ja toinen on se, että te huomaatte, havaitsette sen, että on olemassa valtavasti erilaista aistimista ja niitä kaikkea voi harjoittaa. Ja te ymmärrätte tämän, että on olemassa sisäistä aistimista ja on olemassa ulkoista aistimista. Mutta mikä näillä nyt sitten pyritään tai mitä näillä nyt sitten tehdään, on se toinen asia. Eli tätä voidaan käyttää, niin kuin tässä nyt tämän selostuksen aikana on tullut ilmi, niin henkimaailman välisessä kommunikaatiossa, mutta sitä voidaan käyttää myöskin sitten laajennetussa energiatilassa, eli silloin kun me tehdään psyykkistä luentaa ja luetaan toisten ihmisten energiakenttiä. Ja se on, nämä kaksi on hyvinkin eri asiaa, eli se, että me ollaan joko henkimaailman lukemisen tilassa tai laajennetustilassa lukemassa ihmisen energiakenttää, mutta näissä molemmissa voidaan käyttää näitä kaikkia selväaisteja hyväksi. Jos vaan kello antaa myöten, me voitaisiin tehdä vielä yksi semmoinen laajennetun energiaharjoitus tässä. Okei. Me ei tässä nyt tehdä sellaista harjoitusta, että me mentäisiin lukemaan toinen toistemme energiakenttiä, vaan me tehdään tässä semmoinen harjoitus, että me käydään laajentamassa meidän energiakenttää ja katsomassa, että miten se meidän energia liikkuu. Ja se, jos me lähdetään tekemään ihan varsinaista energiakentän lukua, niin että me lähdetään lukemaan toinen toistemme energiakenttiä, niin ensinnäkin siihen tarvitaan toiselta ihmiseltä aina lupa. Ja siihen tarvitaan myöskin se tarkoitus, mitä varten sinne energiakenttään mennään, että ei voi mennä vaan pelkkää uteliaisuutta katsoa, että mitä täältä löytyy. Koska sieltä energiakentästä, niin kuin mä sanoin, niin se on talle, niin sieltä löytyy ihan kaikki mahdolliset asiat. Ja siihen täytyy olla aina todellakin lupa. Ja myöskin sitä lupaa täytyy käyttää vastuullisesti. Ja sekä psyykkisessä lukemisessa että henkimaailman viestin välityksessä pitää aina myöskin tuntea hyvin vahva vastuu siitä, että mitä sieltä suusta päästään ulos, koska niitä sanoja ei koskaan saa pois. Ja siinä on vähän sellainen, myöskin jos miettii, että sanoo, että tämä tulee henkimaailmasta, niin siinä on sellainen tietty auktoriteettiasema. Ja, tai sitten niin, että joku menee psyykkisen luentaan, siinä on myöskin auktoriteettiasema, niin sitä auktoriteettiasemaa ei saa koskaan myöskin käyttää väärin sitä luottamusta, mikä ihmisillä on. Eli hyvin vastuullista toimintaa, kun tehdään joko energian lukua tässä laajennetustilassa tai tuodaan sitten henkimaailmaa tuolta kohotetussa tilassa. Monet sanoo, että joo, no mitäs sitten, kun mä nyt sitten aina vähän niin kuin aistin asioita. Mä oon tässä käyttänyt sellaista esimerkkiä, että jos teille tulee kotiin kirje, se on semmoinen vanha, no tänä päivänä tulee aika vähän kirjeitä muuta kuin laskuja. Tulee ihana kirjekuori teille kotio, siinä onkin teidän naapurin nimi, mutta teidän osoite. Niin ettehän te voi mennä avaan sitä kirjekuorta ja katsoa, mitä siellä on sisällä. Mutta te voitte hypistellä sitä kirjekuorta ja katsoa, että jaha, naapurin nimihän siinä on, se on tämän mallinen, siinä on tämmöinen postimerkki ja siinä on tämmöinen lähettäjä. Ja te voitte kääntää sitä ees ja taas, mutta te ette voi mennä aukaseen sitä. Niin tässä psyykkisessä lukemisessa on myöskin se, että mehän voidaan aistia toisista ihmisistä päällisin puolin asioita, mutta me ei voida mennä tonkiin avaan sitä kirjekuorta, jos ei meillä ole siihen lupa. Jos naapurin Pekka on sanonut,
että joo, se tulee nyt sun osoitteeseen, kun mä oon reissussa, että avaappa se kirjekuori ja kato, mitä siellä on. Niin silloin meillä on lupa mennä sinne. Mutta jos naapurin Pekka ei ole sanonut, niin meidän täytyy laittaa kirjekiltisti odottaa naapurin Pekkaa. Ihan sama tässä energian lukemisessa. Jos meillä on lupa siihen, että me voidaan mennä toisen ihmisen energiakenttään, niin silloin me voidaan ottaa niitä asioita sieltä auttamistarkoituksessa. Mutta se energian laajentaminen, psyykkinen lukeminen, mä itse käytän siihen yhtä tekniikkaa, mikä me käydään teidän kanssa läpi. Tämä ei ole mun oma keksimä tekniikka, tätä käyttää monet. Mä oon itse tämän oppinut siellä Arthur Findlay Collegeissa, että miten tämä toimii. Ja mä käytän siihen mun solarplexukseni, eli mun napasakrani, aurinkopunokseni energiaa. Ja tämän solarin värihän on keltainen. Ja me tehdään tässä niin, että me lähdetään laajentamaan meidän keltaista energiaa, meidän solarplexuksen energiaa eteenpäin. Ja koska ajatukset on energia ja energia on ajatuksia, niin kun me ajatuksella tehdään se niin, että me lähdetään viemään tätä väriä eteenpäin, niin myöskin periaatteessa se energia lähtee liikkuun siinä sen värin myötä. Tokikin tietysti niin, että mitä enemmän näitä harjoituksia tekee, niin sen helpommin se on myöskin niin, että ajatukset ovat todellakin energiaa. Alkuun se on ikään kuin ajatus siitä, että energia liikkuu, ajatus siitä, että väri liikkuu. Ja pistäkää silmät kiinni. Vedät syvään sisään henkeä. Otat yhteyden omaan hengitykseesi. Viet ajatuksessasi oman hengityksesi kulkemaan napasi kautta. Siten, että kun hengitys kulkee navastasi ulos ja sisään, sinun hengityksesi muuttuu keltaiseksi. Ja sinun vatsasi laajenee ja supistuu hengityksen tahdissa. Ja ilma, jota sinä hengität, on keltaista. Tämä keltainen hengitys, tämä keltainen energia täyttää sinun vatsasi. Tämä keltainen väri täyttää sinun yläkehosi. Tämä keltainen väri täyttää sinun alakehosi. Sinä olet keltaista energiaa ja tämä on sinun voimasi väri. Lähden nyt tiivistämään tätä keltaista väriä kehossasi takaisin napasi seudulle. Se on ikään kuin kirkkaan keltainen, hyvin värikylläinen valopallo, joka lähtee nyt laajentumaan sinun navastasi ulos hengityksessäsi. Siten, että kun se on aivan lähellä sinua, se on hyvin kirkkaan keltaista. Ja aina jokaisella uloshengityksellä tämä väri lähtee laajenemaan eteenpäin ja se samalla myöskin vaalenee. Jokaisella uloshengityksellä keltainen väri laajenee ja vaalenee. Yhä edemmäs ja vaaleammaksi. Kunnes se on lopulta vain aavistus keltaisesta. Ja se kohtaa huoneesi seinän melkeinpä valkoisena. Lähdet nyt tuomaan omaa energiasi takaisin kohti itseäsi. Siten, että tämä hyvin vaaleankeltainen energia lähtee tiivistymään. Jokaisella sisäänhengityksellä se muuttuu kirkkaamman keltaiseksi. Yhä kirkkaammaksi ja värikylläisemmäksi jokaisella sisäänhengityksellä. Tuot sen aivan lähelle itseäsi siten, että se on hyvin kirkkaan keltainen. Seuraavaksi harjoitus, jossa sinä kolmella uloshengityksellä viet tämän keltaisen, kirkkaan keltaisen värin aivan äärilaitaan, jossa se muuttuu valkoiseksi. Voit aloittaa nyt nämä hengitysharjoitukset. 1. Kaksi.
ja 3. Energian väri on hyvin vaaleankeltainen. Ja seuraavaksi 3 sisään hengityksellä lähdet tuomaan tätä vaaleankeltaista väriä takaisin itseäsi kohtaan. 1. 2. 3. Keltainen väri on aivan kiinni kehossasi, hyvin kirkkaan keltaisena. Ja seuraavassa hengitysharjoituksessa 1 hengityksellä viet kirkkaan keltaisen värin aivan äärilaitaan valkoiseksi ja seuraavalla sisäänhengityksellä tuot sen takaisin kehosi lähelle. 1. Laajenee, laajenee, laajenee. Ja takaisin hengitys. Ja supistuu, supistuu, supistuu. Annat nyt ilman ja hengityksen kulkea vapaasti ulos ja sisään siten, että energia normaalin hengityksesi tahdissa laajenee uloshengityksellä ja tulee takaisin sisään hengityksellä. Laajenee ja supistuu. Laajenee ja supistuu. Voit nyt antaa tämän hengitysharjoituksen loppua tähän. Tuoda tämän keltaisen värin takaisin napasi kautta sisällesi. Ja antaa asettua sinun sisällesi napasi kohdalle kehosi sisälle. Tämä on sinun psyykkisen voimasi väri. Ja tätä väriä voit käyttää myöskin psyykkisessä lukemisessa. Okei, me tehtiin tässä harjoitus tällä psyykkisen energian laajentamisella ja psyykkisen energian supistamisella. Eli energiakentän laajentamista ja energiakentän supistamista. Tämä on vähän semmoista niin kuin kuntosalia, mitä voisi tehdä vaikka päivittäin, ei haittaa ollenkaan. Mulla on itsellä omituiset päivärituaalit. Mä teen nämä aamulla niin, että mä teen se, mitä me käytiin läpitte. Mä hiljennyn, mä luen Isämeidän rukouksen, mä otan siinä sen puhdistuksen, voimaantumisen. Sitten mä teen sen, että mä teen tämän jumpan tällä keltaisella energialla, laajennan sitä, supistan sitä, laajennan sitä, supistan sitä. Sitten mulla on vielä yksi sellainen jumppaliike siihen, joka on portaiden kiipeäminen. Ja se ei nyt tarkoita sitä, että mä menisin oikeasti niitä portaita kiipeen fyysisesti, mutta mä teen energian kohottamisharjoituksia. Ja jos vaan Laki sallii ja Timo sallii, niin me tehdään vielä yksi harjoitus tähän. Ja se on tämä energian kohottamisharjoitus. Me ei voida mennä tässä tekemään mitään hyvinkään niin kuin pitkälle vietyjä energian kohottamisia, mutta me mielikuvissa saadaan taas se meidän energia kohomaan. Ja tämäkään ei ole taas mun oma keksintö, vaan energian voi ajatella niin, että se kohoo portaittain. Ja mun portaissa on 7 askelmaa. Ja mä ajattelen niin, että kun mä kuljen 1 askelma kerrallaan ylöspäin, niin jokaisella askelmalla myöskin se mun energia lähtee nousemaan. Ja te voitte mielessänne tehdä itsellenne sellaiset portaat, kun parhaalta tuntuu. Ja on kyse taas mielikuvasta. Ja kun mielikuva on ajatuksia, ajatukset on energiaa, niin te lähdette myöskin niitä portaita kulkemaan energisesti niin, että teidän energia kohottuu siinä teidän ajatuksen mukana. Ja kun teillä on valmiiksi jo tehty joku portaat sinne teidän mielikuviin, niin aina ei tarvitse ruveta rakentaa, että minkäsmoiset portaat ja miten se nyt tehdään. Ja mä teen tosiaan tätä porrasharjoitusta sitten näiden kaikkien muiden harjoituksien lisäksi. Ja me voitaisiin nyt tehdä tämä taas tässä porukassa niin, että laitetaan silmät kiinni. Ja teidän edessä on portaat. Just semmoiset portaat, kun itsestä hyvältä tuntuu. Se portaas on 7 askelmaa. Ja me lähdetään kulkemaan nyt niitä portaita askelma kerrallaan ylöspäin, jolloin myöskin kun me ajatellaan portaita, ajatellaan ylösnousemista, niin myöskin energia lähtee kohoamaan. Astut askelmalle 1. Vedät syvään sisään henkeä. 2. 3. Ja vedät syvään sisään henkeä. 4,
5. Vedät syvään sisään henkeä. 6 ja 7 ja vedät syvään sisään henkeä. Olet nyt kohottanut omaa energiaasi ja voit tulla portaat askel kerrallaan myös alas. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Ja mennäänpäs vielä portaat ylös. Ja lähdetään nostamaan energiaa, nousemaan portaita, vedät syvään sisään henkeä. Ja astut askelmalla 1, 2, 3, vedät syvään sisään henkeä. 4, 5 ja vedät syvään sisään henkeä. 6 ja 7 ja vedät syvään sisään henkeä. Olet nyt kohottanut energiaasi ja voit myöskin laskeutua portaita alas. 7, 6, 5, 4, 3, 2 ja 1. Ja tämmöistä porrasharjoitusta voi tehdä. Ja silloin se energia lähtee kulkemaan portaittain ylös ja alas. Hätäisimmille on hissi. Voi ajatella niin, että ajaa hissillä ylös alas. Sekin toimii. Mä oon itse vähän semmonen hätäinen Hämeestä. Mulla se toimii hirveän hyvin, että mä ajattelen, että mä vedän hissillä ylös ja hissillä alas. Eli tässä on nyt käyty läpi nämä kommervenkit, mitä kannattaa lähteä harjoittamaan, jos haluaa lähteä harjoittamaan itteensä, jos haluaa tehdä pariharjoituksia, jos haluaa tehdä ryhmässä harjoituksia, tehdä jonkunlaisen kehityspiiri. Ja nämä asiat, mitä tässä käytiin läpi, niin näillä pääsee jo hyvään alkuun. Jos sitten haluaa tietoa, että miten näitä asioita voi lähteä viemään eteenpäin, niin on olemassa henkisen kehityksen yhdistykset, niistä saa paljon hyvää tietoa. Siellä on kurssia, siellä on kehityspiiriä. On olemassa Tampereella semmoinen mukava paikka, kun luontaishoitola Valonsilta Sundbergin Kaijan paikka. Hän tuo sinne paljon ulkomaisia opettajamedioita. Siellä voi käydä hakemassa oppia. On lukuisia suomalaisia opettajia. Voi lähteä käymään ulkomailla Arthur Findlay Collegeissa tai jossakin muissa näissä ulkomaan oppipaikoissa. Tai voi liittyä sellaiseen paikkaan kuin SNUI, ja siellä voi englanniksi opiskella hyvin paljon tämmöisissä audiovisuaalihuoneissa, tai sitten ihan niin, että käy opiskelemassa siellä jonkunlaisia näitä tutkintoja. Ja kun lähtee kehittämään itteensä, lähtee panostamaan siihen päivittäiseen harjoitteluunsa, niin asiat lähtee tapahtumaan. Yhdessä yössä kenestäkään ei tule mediota, ei edes kahdessa, tai ei varmaan parissa vuodessa, mutta se, että kun lähtee kehittämään itteensä, lähtee määrätietoisesti viemään asioita eteenpäin, niin varmasti ne myöskin lähtee kehittymään. Ja mä haluan kiittää Timo sua siitä, että mä sain olla täällä tänään. Kiitän yleisöä täällä puolella ja kiitän yleisöä siellä ruudun toisella puolella. Jos teillä on jotakin asioita, mitä te haluatte mun kanssa käydä läpi tai kysyä, niin te voitte kaivella tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta Anu Väisänen ja Medio, niin varmaan löytyy myöskin puhelinnumero. Niin laittakaa tekstiviestiä, puheluihin en vastaa, mutta koitan vastata niihin tekstiviesteihin, mitä tulee, jos te haluatte näistä aiheista kysyä ja keskustella. No niin, kiitoksia ja vilkasta keskustelua on todellakin käyty tässä Anun luennon aikana täällä chattiruudussa ja kysymyksiä on kertynyt vino pino. Eli aloitetaan nettikysymyksillä. Eli siellä on Somebo ollut ensimmäisenä tiedustellut tällaista kysymystä, että muistatko, Anu, entiset elämäsi? Jaa, aika fakiri pitäisi varmaan olla, jos ne kaikki muistaisi, mutta jonkunlaisia muistikuvia on jostakin aikaisemmista elämistä. Mä oon vaan itse jotenkin ajatellut sen niin, että joo, meillä pitää olla ne aikaisemmat elämät, meillä pitää olla ne tietyt asiat, mitä me ollaan läpikäyty, jotta me voidaan olla tässä hetkessä. Mutta jos me jäädään liikaa kiinni siihen, että mitä on ollut meidän aikaisempi elämä, niin silloin me ei keritä elää tätä elämää ja ottaa tämän elämän oppeja. Mutta kyllä, sieltä tulee hyvin paljon tietoa ja sieltä tulee myöskin hyvä asia, mutta niihin ei saa jäädä kiinni. Aivan oikein. Tiia tiedustelee, että Anu, osaatko kertoa elämän neuvoja henkimaailmasta? Käsittääkseni olet medio, niin tämä taitaa olla yksi pääasioita, mitä teet. Mä en osaa, mutta henkimaailma osaa. Mä ajattelen sen näin päin.
Mutta kyllähän sieltä tulee henkimaailmasta neuvontaa oppailta ja sieltä tulee henkimaailmasta neuvontaa myöskin edesmenneiltä, mutta ne ei koskaan henkimaailmasta, ne ei päätä teidän puolesta, ne ei käske, ne ei kiellä. Eli kyllä se niin kuin aika lailla kuitenkin jää sitten meidän siihen omaan harkintaan. Sieltä voi tulla hyviä neuvoja, jotka avaa meidän ymmärrystä niin, että me itse ymmärretään ja tiedetään, että miten meidän kannattaa niitä asioita viedä eteenpäin, mutta ei sieltä koskaan mitään eksaktia Jumalan sanaa tule, että näin pitää tehdä. Ja jos joskus niin tulee, niin sitten kannattaa tietysti aina miettiä, että mistä se tulee. Jani Vepsä on käynyt tämmöistä pohdintaa tässä, että mitä selvä aisteella sitten tekisi, mihin niitä voi hyödyntää? Hyvä. No niitä voi hyödyntää justiinsa siihen, että jos sä haluat lähteä kehittämään itseäsi esimerkiksi hoitajana eteenpäin, jos sä haluat lähteä kehittämään itseäsi henkimaailman välittäjänä eteenpäin, niin siellä niistä on apua. Mutta kyllä mä sanoisin näin, että niistä selväaisteista on apua siinä ihan jokapäiväisessä elämässä. Jos me saadaan ymmärrystä siitä, että mitä meidän ulkopuolella tapahtuu, mikä on meidän omaa energiaa, mikä on toisten energiaa, niin meillä on paljon helpompi myöskin elää itsemme kanssa, kun me tiedetään, että okei, tämä olen minä, näin mä tunnen. Ja jos yhtäkkiä tulee esimerkiksi jonkunlainen toisenlainen aistimus, että mua rupeaa pelottaan tai mikä ikinä se onkaan, niin silloin tietää, että se tulee jostakin muusta ihmisestä. Mä voin kertoa tässä semmoisen esimerkin. Taas ei ollut suutarilapsilla kenkiä. Mä tykkään lentämisestä. Mä olin lentokentällä ja istuin siellä ja ihmettelin, että oho, että mä en halua mennä tuohon lentokoneeseen, että nyt on ihan hiki päässä, että tämä on ihan kamalaa. Ja mua tuli ihan hirveä ahdistus. Ja ihan fyysiset oireet, semmoiset niin kuin lentopelon oireet, että mä rupesin vapisuttaa ja tärsyttää ja hikoiluttaa. Kunnes mä katsoin mun viereen, niin mä katsoin, että jaha, okei. Mähän olin nimennyt sen viereisen ihmisen, joka istui siinä penkillä, joka pelkäsi ihan hulluna sitä lentämistä. Niin mä olin saanut sen ne oireet siitä. Eli siinä kun mä tajusin, että joo, nämä ei ole mun lentopelko-oireet, niin mä pystyin myöskin mun mielessäni sanoa, että nämä ei ole mun, mä en halua näitä. Ja mä siinä myöskin samalla ajattelin, että no niin, toivottavasti tämä ihminen nyt saa apua. Mä pyysin sillekin vähän apua siihen sen lentopelkoon. Mutta tämä on niin kuin ihan yksi käytännön sovellutus siitä, että jos tulee joku semmoinen olotila, mikä ei ole itselle tyypillistä, niin tunnistamalla, huomaamalla sen, niin voi myöskin auttaa itseänsä. Aivan oikein, aivan oikein. Lilnais tiedustelee tässä, että oletko Anu käynyt useammin tuolla Arthur Finley Collegeissa ja haluaisi hieman lisää tietoja tästä paikasta. Joo, mä oon käynyt siellä itse useammankin kerran. Mä oon käynyt siellä niin sanotulla Suomi-viikolla. Eli siellä on kerran vuodessa aina semmoinen viikko, että siellä ei tarvitse osata pätkääkään englantia. Siellä suomennetaan kaikki ja se on hyvin mukava, sinne menee semmoinen oma porukkaansa ja siinä on semmoinen tiivis tunnelma, ei tarvitse pelätä yhtään siellä sitä yksin jäämistä ja olemista. Siellä on myöskin näitä kansainvälisiä viikkoja sitten joka viikko ja siitä löytyy lisätietoa, kun käy katsomassa Arthur Findlay College, eli Arthur Findlay College. Ja siellä on se Suomen viikko, niin siellä on myöskin suomeksi se teksti, kun käy klikkaamassa. Siellä on Suomen lipun kuva muistaakseni. Onko se Suomen lipun kuva tai joku semmoinen, siellä ainakin suomeksi teksti. Ja sieltä saa myöskin lisätietoa. Mä en tiedä, onko soveliasta sanoa, mutta Teija Taavila on Suomessa ainakin ollut tämä yhteyshenkilö, joka sitten näitä Suomen viikkoja järjestelee. Se mun mielestä on siellä Arthur Findlay Collegein sivuilla. Sinne ihmeessä ottaa selvää. Siellä avartuu maailmankuva yhdessä pläjäyksessä. Ja se on myöskin niin intensiivistä, että siellä asutaan, siellä ollaan. Jos se on viikon kurssi, niin se on viikon asuminen oleminen siellä. Ja siinä saa sitten, jos lähtee kansainväliselle viikolle, niin saa kielikurssin siinä sivussa. Kuulostaa mielenkiintoiselta paikalta kenelle tahansa. Oliko sulla kysymys täällä? Viitto, oliko se äsken? No joo, jos saa esittää tässä välissä. No niin semmoinen kysymys tuli. Mun nimi on Mirjam, että kun ajatellaan tätä, sanotaan kollektiivista niin kuin pelon energiaa, missä tämä koko meidän kulttuuri tavallaan on valitettavasti niin kuin median manipuloimana ja tälleen niin kuin kaiken sen niin kuin painolastin, mitä me ollaan tavallaan imetty tästä meidän kollektiivisesta haavasta, ja kun puhutaan nyt näistä kaikista salaliitoista ja muista, ja David Icke on tulossa ensi viikolla Suomeen, niin kuin, eikö siinäkin toteudu just tämä näin, että kun ihmiset tavallaan alitajuisesti ottaa näitä suorittajan ja pelkoon perustuvia näitä malleja yhteiskunnalta, että niistäkin me voitaisiin tavallaan sanoutua irti? No, mä sanoisin, että lyhyestä virsikaunis, juu.
Näin mä itse ajattelisin. Mulla on tullut myöskin semmoinen, että mä katson vaan kerran päivässä uutiset. Koska uutisissahan harvoin tulee mitään hyvää. Ja se, niin kun se aiheuttaa, koska varmaan monelle muullekin, joka on hyvin herkkiä ihmisiä, niin se aiheuttaa ihan suunnatonta ahdistusta. Niin, no sen tarkoituskin on sitä aiheuttaa varmasti. Aivan. Niin mä mieluummin mä ajattelen tausta. Niin, että mä katson ne uutiset kerran päivässä ja sitten mä lähetän energiaa sinne, missä sitä tarvitaan. Enkä jää piahtaroimaan siihen energiaa, mutta hyvin justiinsa lähdit johtaa tätä kysymystä sinne. Kiitos. No niin, Vapaa Kotka tiedustelee, että miten pääsee tietoiseksi omista entisistä elämistä? Okei, tämä entiset elämä pyörii tässä aika vahvasti. Mä en ole mikään kuru näissä entisissä elämissä, että sitten varmaan tarvitsisi kysästä semmoiselta entisten elämien asiantuntijalta. Mutta se, miten mä oon itse saanut mielikuvia näistä asioista, niin saattaa olla niin, että mä menen johonkin paikkaan ja siellä tulee vaan niin kuin vahva tunne, että hyvänen aika, mähän on ollut täällä aikaisemmin. Se ei ole pelkästään sellainen déjà vu-tunne, vaan saattaa olla vähän niin kuin, että filminauha rupeaa pyörin, että tämmöistä täällä on tapahtunut ja tulee hyvin vahva semmoinen niin kuin läsnäolon kokemus siinä hetkessä. Itsellä mulla on niin kuin oikeastaan vahvin kokemus tästä ihan pikkulapsena. Mä olin varmaan silloin joku semmoinen vähän alta 4, mä muistan ne unet, mä näin aina yhtä samaa toistuvaa painajaisuutta. Ja se oli aika raju se painajaisuuni, hyvinkin semmoinen väkivaltainen, mitä ei nyt yleensä 3-vuotiaat, 4-vuotiaat varmasti näe. Ja mä kerroin sitä äitille, että joo, että mua on viety aina semmoisen takan eteen ja kysytty, että tunnistatko, ja mun jalat on laitettu sinne takkaan, ja mun jalkoja on poltettu. Ja mä kysyin aina äitiltä, että äiti, miksi mulle on tehty näin? Miksi mulle on tehty näin? Ja mä aina näin sitä samaa unta. Ja äiti oli niin kuin ihan kauhussaan, että mikähän tuolla lapsella oikein on vinossa, kun se näkee tämmöisiä unia. Ja siihen liittyi paljon muutakin. Mä olin sitten, mitähän mä olin? Mä olin varmaan 45, kun mä menin Espanjassa semmoiseen paikkaan kuin Ronda. Ja mä ihmettelin, että mä olin siinä lähikaupungissa käymässä, ja mun kaveri halusi mennä sinne Rondaan. Ja mä ajattelin, että mä en missään nimessä halua mennä sinne, vaikka se on kaunis, hieno, historiallinen kaupunki, mutta mut tuli ihan kylmän väreet, menin läpi tämän, että mä en tuu sinne. Ja no, kaverin painostuksesta mä lähdin sinne, ja kun mä olin siellä, niin mä näin sen saman näyn, mikä mä olin nähnyt silloin lapsena aina. Ja mä katsoin, että missä mä oon, niin siinä oli semmoinen niin kuin inkvisitio, sellainen jonkunlainen paikka, missä oli kidutettu ja varmasti saatu paljon tunnustuksiakin aikaan niiltä ihmisiltä, joita on epäilty noidaksi. Ja siinä yhdistyi se, kun mä olin 3 vanhana nähnyt sitä unta, ja sitten mä olin 4-5. Että nämä saattaa tulla tämmöisellä, niin kuin, ainakin hämäläisellä niin kuin pitkällä sytytyksellä nämä asiat, mutta tämä on vaan niin kuin yksi semmoinen, että miten mulle tuli tämä ymmärrys tästä asiasta. Mutta että miten sitten niihin pääsee sisälle, niin kuin sanottu, niin mä en välttämättä lähtisi piehtaroimaan niihin, vaan ne tulee oikeastaan silloin, kun ne on tarkoitettu, ja ne käsitellään silloin, kun ne on tarkoitettu. Mutta tästä on varmasti mua viisaampia sitten kertomassa ja opastamassa, mutta tämä on mun näkemykseni tästä asiasta. Itse asiassa täällä vielä jatkuu tämä kyseinen aihe entisistä elämistä. Samuli Ränni tiedustelee, että kun ihminen kuolee, muistaako hän silloin edelliset elämänsä? Mikä on sinun näkemys tästä? Tarvitsisi varmaan nyt kuolla, että tietäisi. Mutta se miten toi henkimaailma on sitä joskus selittänyt, niin katsotaan kauanko meillä on aikaa tähän näin. Mutta ne on sanonut näin, että kun me eletään tässä elämässä, niin meillä on ikään kuin yksi CD-levyn kappale käytössä täällä näin. Se elämä, mitä me eletään, se on yksi musiikkikappale, siinä on kaikki nyanssit, siinä on kaikki asiat. Ja kun me kuollaan, me mennään sen CD-levyn yhden kappaleen kanssa sinne henkimaailmaan, ja siellä on ikään kuin suuri CD-levyvarasto, minne me viedään se meidän oma CD-levy. Ja siellä, siinä, kun me ollaan siinä CD-levyn varaston siinä haituvilla meidän oppaiden kanssa, niin meillä on myöskin vähän niin kuin mahdollista käydä kelaamassa ja selaamassa, että mitä ne muut CD-levyt sisältää. Näin on oppaat sanonut, mutta en mä tiedä sitten, että mitä se oikeasti on. Ne on sanonut tämän myöskin vähän niin kuin reikäleipämallina. Tämä CD-levy oli semmoinen hienompi versio, mutta kun mä oon vähän yksinkertainen ihminen, niin ne selitti ensiksi mulle niin, että se on niin kuin reikäleipä, tämä meidän kokonaissielu tuolla henkimaailmassa. Ja silloin kun me synnytään tänne, niin me otetaan sieltä yksi reikäleivän
siivu mukaan tänne, ja me eletään sen reikäleivän siivun kanssa, ja sitten kun me kuollaan, niin me otetaan sen reikäleivän siivu ja laitetaan siihen reikäleipään takaisin. Ja jos nyt miettii niin, että me ollaan siinä reikäleivässä ne meidän kaikki edelliset elämät, ja tämänhetkinen elämä ja kenties ne tulevatkin elämät, jos haluaa vähän laajentaa tajuntaa, niin onhan se niin, että me ollaan sitä samaa reikäleipää tässä näin. Me ollaan sitä samaa taikinan juurta, me ollaan sitä samaa jauhoa, me ollaan sitä samaa vettä. Ja silloin kun me ollaan takaisin siinä reikäleivän yhteydessä, niin hyvin luultavaa se on, että se reikäleivän siivu ymmärtää myöskin sitä loppua reikäleipää. Mulla jotenkin, mun oppaat tietää, että miten mun ajatukset toimii. Mun on helpompi vielä ymmärtää tätä reikäleipää kuin sitä CD-levyä, mutta toivottavasti tästä oli jotain apua siihen, mitä tässä kysyttiin. Päivi Lahti, hänen kysymyksensä koskee tätä harjoitusta, jota tehtiin. Eli kun energian on saanut kohotettua nousemalla portaat ylös, miksi pitäisi laskeutua takaisin portaita alas? No ei niitä tarvitsekaan laskeutua, kyllä sieltä tulee, että kolina käy pois. Mutta ei me oikeasti, ei me pystytä pitämään sitä meidän värähtelyä kovinkaan kauan siellä korkealla, varsinkaan jos ei me olla harjoiteltu. Mutta tässä nyt oli vaan niin kuin harjoituksen toistamiseksi ja tämän harjoituksen loogisuuden vuoksi, niin me mentiin portaita ylös ja portaita alas. Että kyllä sieltä tulee, ei sinne jää kukaan sinne henkimaailman tasolle killuun. Tai sitten täällä on paljon semmoisia ihmisiä, jotka vaan luulee elävänsä ja ne onkin henkimaailmassa. Selvä. Mutta hyvä kysymys, hyvä kysymys. Tiia tiedustelee, että teetkö yksityisistuntoja ihmisille mediana? Joo, kyllä. Ja Anun yhteystiedot tulee kyllä tähän loppuun, sitten nauhoitteen loppuun. No, seuraavaksi täällä Lilenäis kiittää sinua, että olet esittänyt asioita hyvin kansantajuisesti. Kiitos. Se on mun tarkoitukseni niin, että koska mä sanon, että mä oon itse tämmönen vähän yksinkertainen hämäläinen, niin mun mielestä asiat pitää olla sillä lailla, että niistä saa kiinni, eikä liian korkealentoisesti. Samuli Rännillä on tämmöinen hieman filosofisempi kysymys, tai ehkä jopa uskonnollinen kysymys. Tarkoittaako Raamatun käsite ylösnousemus hengen kehitystä? Jaa, ihana kysymys, mutta en minä osaa tuohon vastata. Mä oon lukenut Raamattua vaan valikoidulta osilta, ja enkä mä ole kauhean viisas näissä asioissa. Mutta voihan olla, että Raamatussa on monta asiaa, mitkä menee ihan yksin näiden henkimaailman asioidenkin kanssa, ottamatta nyt kantaa, että mitä tässä tarkoitetaan. Voihan olla, että me ihmiset ollaan tulkittu jotain asioita vähän toisella lailla, kun on alun perin tarkoitettu. Kyllä vain. Haluaako täällä studion yleisö kysyä jotain? Näyttääpä siltä, että kysymykset ovat päättyneet ja on ollut erittäin mukava huomata, että teitä on ollut täällä tänäänkin seuraamassa huolimatta tästä muuttuneesta esitysajasta. Parhaimmillaan lähes 100 ihmistä, joten mukava, että olette seuranneet meidän mainoksiamme, josta tämä tieto on käynyt esille. Ja kiitokset tässä vaiheessa tietenkin meidän luennoitsijamme Anu Väisäselle ja tietenkin meidän kauniille studioyleisöllemme. Tässä kohtaa tuli naisilta nauroa. Ja kiitokset komeille juontajalle. ensi keskiviikkona meillä on Teemu Kassila puhumassa vipusesta ja sanojen ilmaisemisen vaikeudesta. Siihen asti täältä studiosta kiitokset kaikille ja tavataan taas. Hei!